No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin. Ja tuli äänen kanssa, oli vähän ongelmia, täytyy asetuksista vähän säädellä sitä, että sain äänen tästä pelissä vai peliasetuksista, tai siis tämän OPSin asetuksista säädellä, että sain tämän mikkiin toimimaan tähän taas. En tiedä, mikä ihme katkos siellä oli asetuksissa, mutta nyt sain sen toimimaan. Ja olemme Gladiatus-pelissä ja Gladiatuksen osan 30B2 osa videokuvauksissa tässä videonumerolla 2225 ja olemme matkalla, historiallisella matkalla, tai ei tämä nyt historiallinen, mutta ennenkin ollut, olemme tämmöisessä matkalla, erakko kuljettaa meitä kohden Germaniaa, Saksaa, Afrikasta matkalla Saksaan tällä hetkellä ja olemme nousseet täällä tuossa näkyy 40 tasolle tässä pelissä. Juuri hetki sitten, en ole tässä pelissä käynyt aikaisemmin Saksassa, olen kyllä aikaisemmin käynyt aikaisemmassa pelissä Saksassa, mutta olemme siis maailma 12 nyt, niin kuin silloinkin edellisessä osassa olimme maailma 12, kun se vanhat salasanat ja peli ei enää toiminut, niin Ookameen kautta sitten pääsimme tähän, kun tämä Kameporke oli muuttanut näitä sisäänkirjautumisehtoja, niin vanhat salasanat ei enää toiminut, eikä yhteysnimellä päässyt enää tähän peliin, siis siihen peliin, mikä on maailman nelosessa, mutta kuudella aloituksella, niin ajattelin sitten salata saman tien tästä uudemmasta maailmasta, maailman kahdesta, ja kävi hyvä säkä vielä, että silloin en tiennyt, että tämä speedi, eli 2 kertaa nopeampi kuin se nelosmaailma, missä aikaisemmin pelasin, ja siellähän olin 45 levelissä ylittänyt sen siellä maailma nelosessa, mutta nyt tällä hetkellä siis olen maailma 12 levelissä 40, eli melkein siellä samassa, missä silloin jäi kesken, ja tässä olemme Saksaa tulossa 12 sekunnin päästä. Tämä kestää 15 minuuttia tämä matka, ja jos ei halua lyhennellä tätä millään lisäjutuilla, 15 minuuttia olemme nyt Saksassa. Ajattelin, että pääsimme mukaan tässä, halusin ottaa teidät mukaan tänne, ja mulla ei ole mitään kuluja näistä matkoista tällä hetkellä, kun mulla on semmoinen kakkosukolla semmoinen päällä semmoiset asusteet, että matkakulut ovat ilmaisia, niin tää säästää paljon matkaa ja matkassa, ja siis tässähän on sellainen, että Italiassa aloittelijat pelaajat pääsee ykköslevelissä Italiaan ja siitä alkaen aina 19 leveli asti. Tai siis ainahan voi olla vaikka 150 levelissä Italiassa, mutta niin kuin ei pysty siirtämään, tai siis pääsee tietysti näihin kaikkiin pääsee. Mäkin pääsin vaikka Britanniaan, mutta en mä pysty tekemään siellä mitään pelaamista siis, mikä näihin alempiin tämmöisiin ei pääse. Ja ja sitten maailma 20 levelissä, siis leveli 20 pääsee Afrikkaan, leveli 40 pääsee Saksaan ja Britannia 120 ja levelissä. Sitten näitä semmoisia välileveleitä on sitten näitä täälläkin. Tässä esimerkiksi täällä pääsee 95 levelissä myös Saksaan. Alkaa 95, tuossa on toi 55 ja 95. Nyt mä pääsen tuohon Luola-temppeliin täällä ollessani. On tuo ensimmäinen maailma tuossa 40 luolla temppeliä, vihreä metsä on 45 ja kirottu kylä 50 ja kuolla mäki 55 ja sitten se menee, sitten sen jälkeen pitää katsoa vähän täältä. Italiasta jatkuu 60 leveli on muinainen temppeli ja sitten Italiassa on sitten ja sen jälkeen taas mennään Afrikkaan ja sieltä pääsee sitten taas uudelleen Saksaan tänne 95 alkaa ja aina tuohon 112 leveliä, sitten sen jälkeen alkaa Britanniasta 120 levelistä aina 200. Joo, me ollaan täällä nyt sitten ja mennäänpä katsomaan, mitä meillä näyttää tällä hetkellä tämä meidän hahmomme ja tässä on tilanne tällä hetkellä ja en halunnut siis tänne, juuri kun nousin tänne Saksaan, tai nousin 1040 leveliin, niin sain samalla nämä täyteen nämä tutkimusmatkat ja luolat ja sille, että teitä ihmetyttää nyt, jotka pelaatte normaalia, siis normaalia ilman mitään
lisäominaisuuksia, premiumin lisäominaisuuksia, että teillä on vain 12 näissä lukuja, niin on totta, että minulla on premiumissa kenture, tämä kenturio-ominaisuus tässä 118 päivää jäljellä tammikuulla asti, olen nostanut sen nyt 10 eurolla lisää tähän, 15 euroa olen laittanut kaikkinen tähän peliin, ja tämä siis jatkuu tammikuun puoliväliin asti, tämä kenture oli nyt tarjouksessa 33% hinnalla, siis 33% alennuksella lisää aikaa. Siis jos ostaa tekstiviestin kautta kympillä. Tämähän siis on periaatteessa, jos haluaa ostaa tästä näitä kentuoreita, voi ostaa joko puhelimella, tekstiviestillä. Tekstiviesti on kaikkea kätevä. Sitten jos haluaisi ostaa verkon kautta, niin saa jopa 200 vai paljonko sitä alennuksia. 212, jos 200 euroa haluaa panna, mutta en tuommoisia rahoja kyllä ole, nuo ovat öljyseikeille nuo rahat. Yleensä olen ostanut tekstiviestillä, koska se on kaikki kätevin. Siinä 45 rubiinia saa 5 euroa ja sitten nyt oli 120 rubiinia sai 10 eurolla. Sillä sitten käytin kaikki rahat sitten tuohon kentureihin. Siis 2 viikkoa maksaa 15 rubiinia ja 45 rubiinia esimerkiksi saa 42 päivää kentureen. Ja kentureissa on tässä, näette ne edut, samalla voitte vaikka pysäyttää kuvaa, mitä etuja tästä on. Ja itselleni suurin etu tästä kentureista on se, että tässä esimerkiksi nämä kaksinkertaistuu nämä tutkimusmatka ja nämä pisteet ja samalla näiden aika puolittuu, eli puolessa tunnissa aina täyttyy yksi piste. Eli 12 tunnissa täyttyy kaikki ja toinen on sitten se, että näiden pääseminen näihin on puolittuu, siis normaalistihan yksi nopeuksisena tämä on 10 minuuttia tämä väli ja sitten nyt kun se on spiiri, se on 5 minuuttia, kun nyt kenturion avulla sen vielä puolittuu siitä 2,5 minuuttiin, niin se on aika huomattava neljäsosa vaan siitä, mitä esimerkiksi siellä maailman neljäs olisi. Tämä on 40 minuutin video suunnilleen tämä nyt tässä ja katsotaan, toimiiko tämä edelleen, kyllähän se siellä äänittää, hyvä homma. Niin tulimme tänne sitten. Ja sitten tästä näin vähän tuolta noin käydään katsomassa tuolta. Ääni vähän tässä kurkku. Joo, tuossa noin. Niin, tässä näin, että tämmöisen päätin tässä näin, kun tänäänhän tässä näin tuli mahdollisuus tehdä gladiatuksista nyt video, kun tänään julkaisin YouTubeen tuon 1866 Malta 53 tutkimusmatkan, joka oli tämän päivän virallinen julkaisu, ja sitten sen lisäksi julkaisin 28. syyskuuta olevan videon Sims 4:stä 21b2, joka siis piti julkaista 28.9, mutta julkaisin sen jo tänään, tänään on siis 14. syyskuuta, niin tuli mahdolliseksi se, että pystyin laittamaan tämän tälle 28.9. julkaisevalle päivällä sitten tämmöisen gladiatusvideon 30b2, eli tämä siis julkaistaan 28.9. lauantaina, vaikka kuvaan sen nyt 14. päivä, 2 viikkoa aikaisemmin, kun julkaisin tämän. Te ette näe tätä, että sitten vasta kun 2 viikon päästä, mitä täällä tapahtuu, mutta eihän se varmaan mitään haittaa. Silloin olen jossain ihan muissa tasolla sitten, kun te tämän videon näette. Sitten tulee tämän jälkeen taas seuraava gladiatusvideo, kun tulee, mutta nyt kuitenkin oli mahdollisuus julkaista tämä video. Meidän täytyisi tehdä tähän semmoinen, olemme Saksassa siis maailmassa 40, ja nyt mä kirjoitan täältä ylös, että luvalla temppeli, mulla on tää kirjanpito itselläni aina näistä peleistä, tuohon kirjoitetaan luola temppeli. Ja tuo seuraava on vihreä metsä. En muista millään muuta ulkoa kirjoittu kyllä. Ja sitten on
tullut haavestaan, saisi nämäkin tietysti. Mulla ei ole vaan näiden paperia tehty, että siinä on semmoinen pikku probleema. Kuolonmäki on tuo. Joo. Oi. Nyt tuli pikku moka. Eihän näitä, nämä kuulukaan tähän nimet. Pikkuinen moka tuli tässä nyt. Miten tässä nyt menetellään? Tähän on pakko kirja tehdä tuonne mukalainen. Voi minua. Näitä mun täytyykin mennä tuonne luolatemppeliin. Mä noita voi kirjoittaa. Kyllä vielä tarkoitus oli kirjoittaa nämä nimet. Legionalainen tähän. Legionalainen. Nämä nimet, mitä tässä on. Sotilas. Kirjoitin ihan väärät nimet. Sotilas. Kenturio. Sitten toi sieluton. Se oli viimeinen tässä. Sieluton. Meni vähän väärät nimet. Paperille. Nyt on nää ja noita muitahan mä pystyn tekemään, kun mä en saa auki niitä ennen kuin mä pääsen siihen leveliin. Leveliin on vihreä metsä ihan sama mitä niissä on. Näähän ne tärkeimmät tässä on. Ja tässä voi nyt hyökätä tuohon legionalaisen kimppuun. Se on ainoa mihin voi hyökätä. Nollassa on siis tämä. Mulla on ehkä yksi piste on, no se on tietysti muuten edes voisi olla mitään. Muuten edes me oltaisiin edes täällä. 0,25 on kyllä. Joo, se on selvä juttu. Me otetaan tuosta luolatemppeli ensimmäisessä kohteeksemme tässä ja tässä näin. Ja katsotaan miten pojan käy, että tuleeko tästä voittoa vai tappiota. Noita muita Saksan kohteitahan en pysty tekemään, eikä me nyt tästä videossa myöskään lähdetä sinne Afrikkaan, koska siitä yksinkertaisesta syystä, että siirtomatka kestää 15 minuuttia, niin meillä on ainoa kohde tämä. Toivotaan, että voitto tulisi heti ensimmäisen kerran, mutta ennen kuin mennään sinne, niin meidän täytyy varmistaa, että onko meillä kaikki nämä. Eihän nämä ole kaikki mulla tässä. Mulla on täällä ostettuna valmiiksi tämmöisiä. Mulla on tässä niinku tämmöinen sivu ja sitten mulla on ruokaa ja muita vähän varalla näitä, että jos tulee vaikka ne kuluu, nimittäin näissä on tämmöiset kestävyysprosentit nykyään, että nää kuluu nää arvot tuolla toiseksi alemmalla rivillä on tämmöiset kestävyysprosentit. Siellä on myös kunnostusprosentti, paljonko niitä voidaan kunnostaa tarvittaessa, mutta kestävyysprosentit sitten, niin sitten ne kuluu lopulta. Tämän tasoisia ei kannata paljon kunnostella, kun ollaan niin alhaisella tasolla vielä, että tulee se kunnostaminen suhteessa niin kalliiksi verrattuna siihen, mitä näistä nämä siis saa uusia tilalle. Täällä mulla on sitten varalla tämmösiä, jos nuo loppuu, mutta nämä menee punaiselle ihan, niin sitten mä pystyn tuolta niinku vaihtamaan tuolta alhaalta tilalle tähän niinku heti. Tuossa ei paljon enää 8,96 tästä jäljellä, 8% tästä riipuksesta on niinku tommonen kaulariipus, niin siitä on jäljellä 8%, niin tää tuo sitten katsoa minkä ottaa tilalle sitten tästä, jos käy niin. Tossa on jopa parempia, tai tässä on parempi jopa vaihtaa noita, toi ainakin tossa olisi kolme. Onkohan tää parempi toi? Tässä on kuin ketteryysarvoissa 11 ja karismas 5. Se on oikein hyvä. Tossa olisi karismas. Onko tossa ketteryys? Oi, tämähän on parempi. Se on taas vaurio 1, ei se ollutkaan parempi. Tossa on ketteryys 6 pistettä, tossa on 11. Nyt tässä karismas, oi, tässä olisi hyvä karisma. Pitäisikö tätä vaihtaa? Täällä on kyllä kertomatta aika hyvät ominaisuudet. Kyllä melkein vaihtaa kannattaisi. Nyt jo. Pannaan tosi vaihtoa. Mä se vaikka väliaikaisesti tuohon. Tuossa on 51 leveli. Pannaan täältä tue päällisen esineen ja siirretään tuonne myyntipaikalle. Tuolta mä myyn ja sitten pois. Ja sitten sama paikka, niin muistaa paremmin. Joo, tämähän on ihan hyvä, niin meillä on nyt oikein hyvä arvoinen setuppi sinne. Ja tässä on sitten näitä, nää luolla seikkailu tuohon noin. Vankityrmän seikkailuinen ukko ja nämä Murmillo ja Samnitti ja sitten suurmestari Afrikasta on tuo hammattu ja sitten myöskin poppamies sieltä niin tummaa mies sieltä. Joo, ja jos sitten
sitten vielä käydään tuossa, tuossa oli siis tommosia, mulla vähän on tässä saanut tämmösiä hienon näköisiä, näissä on yleensä mä myyn nää pois tonne sitten kun mulla on rahapula, niin tosta saa 23 000, tosta ei saa, toi ei ole semmoinen, tästä saa 59 000, tuolta saa 74 000, sitten jos mulla on kauhean rahapula, niin mä myyn näitä pois sitten ja noista mä myyn kaikki muut pois, kun mä sain alkupääomaa niistä myymään niitä 50 ja 100 000 ja sille, niin poispäin. Tuommoisia olen löytänyt kaksi nyt tuommoista, mitkä on tullut itse tuolta, kun mä oon voittanut jonkun jutun tuolla, tuolla peleissä, niin on antanut mulle tämmöisiä vaaleanpunaisia. No ikinä ennen näin saanut vaaleanpunaisia, niin tälleen, niin kai näitäkin on mahdollisuus saada, en ole ollut tarpeeksi korkealla tai tasolla vielä, niin on aika siistiä, että tuommoisiakin sitten jossain vaiheessa ihan saa kaupastakin ilmeisesti ostamaan, kun tarpeeksi korkealle levelille pääsee. Tai en tiedä, saako. Mutta mahdollisesti. Täältä ne tietää, että on korkeammalla. Mutta joo, sitten tästä neljännestä tasossa pidän tämmöisiä kaikkia juttuja. Mulla on nyt tällä hetkellä siis punaista, ei ole pannaan tuohon älykkyyteen tuommoinen kuuden tähän päätyypille. Tuonne toiselle tyypille on jaksanut laittaa. Mä oon tähän päätyypille näin laittanut. Tommonen sitten pannaan tuohon tommonen keltainen putelli. Tää on tunnin pitkän pituinen puteli siihen. Tää yhden kuvauksen videon ajan riittää hyvin. Tässä on tämmönen puolen tunnin pituinen sininen puteli. Leili tosta, no sinne vielä sisään, hei. Leili vaan, leili. Ja tämmönen voimaleili. Ja semmonen pullo. Nyt saadaan tuonne, näähän on 4-tuntisia ja sitten jos olisi normipeli ykköskertoimia, niin tämä olisi 8 tuntia pitkiä. Eli puolet pitempiä. Se nyt tietysti on vähän huonompi asia tässä, kun nämä on puolikkaita. Eihän se nyt silleen haittaa. Jaksaako sitten yleensä pelaakaan 8 tuntia putkeen? Nehän häviää sitten pois. Se ei ole paikalla. Joo, eiköhän ole riitä nyt tällä. Ja sitten me voitaisiin mennä ennen kuin lähdetään, mennään tänne puolelle. Käydään katsomassa täältä alkemia, täältä mitä täällä löytyy. Täällä on Saksan nää, olisiko tuo, ei hitsi kun ei ollut. Olisin tarvinnut tommosen, missä on noita elinvoiman, onko tuo? Hei, siinäkin on punainen tommonen, missä rubiinia tarvii. Nähän ne kaikissahan ne on vaan pelkkä raha, mutta tässä nyt ei käynyt semmoista mäihää nyt, että nää meni molemmat tommosiin, että ei voi olla yhtään rubiinia itselleni, tuolla nollas rubiini, sen voi käyttää, ostaa niitä sitten. Enkä tää välttämättä ostais, vai toikin on tommonen, muutenkaan ostas kyllä niitä, että pannaan ne tonne. Ja yleensä olen pitänyt täällä alarevissä sitten näitä, mitä ostan. Mä noita näitä sinisiä juuri näitä osta kyllä näitä tämmösiä, mutta tuo voi siitä tuonne. Tuohan on kans tommonen. Tuo tuosta pois. Mitä kyllähän ne on täällä vielä tämmösiä. Olen järjestellyt näitä. Nää muut näyttääkin olevan semmosia, mitä tota mä en osta. Siinä on semmosia, jotka mä ostan sitten ajan kanssa. Noi, ei toi, tuokin kuuluu näihin. Toi ei kuulu. Okei. Noi, kun noita en saanut. Tarvin yhden tommosen. Tossa on noin 70 000 rahaa. Otetaan nyt täältä ensiksi vaikka tuonne voimajuttu tonne. Ja tuokin valmis tonne, kun mulla on ne loppumassa. Sinne punainenkin tuonne. Oho, tuollasinkin voisi ostaa, mutta vähän ollut semmonen. Ei, tuossahan on tommonen vielä, mitä en tee mitään. Punaisia olisi, oliko se tää muuta semmosia. Noihan on nää pullut, putelit tässä näin. Niin. Mulla on pienet 45 000 rahaa, mutta jos mä tarvin johonkin muuhun, niin piti kaikkia rahoja vielä käyttää näihin. Näihin juttuihin. Katsotaan nyt sitten. Jokohan me nyt tällä hetkellä päästä siellä sitten eteenpäin tästä tuohon luolla temppelin matkaa. Lähdetään tästä noin. Otetaan tuo legionalainen nyt kohteista. Naps, nyt painetaan. Voita! Joo, voitettiin! Hieno homma! Sitten
pannaan kirjanpitoon, että voitettiin 2526 legionalaisiin kohtaan merkintä paperiin ja 5 kokemuspistettä ja 206 kunniaa. Nyt on hyvät kunniapisteet tuli tästä. Hieno homma, kun voitti. Meidän tämä on erittäin tärkeää, että voittaa ensimmäisessä. Et kun mä menin Afrikkaan aikaan kerran, niin ei tullut kuin tappioon vaan koko ajan. Niin ei saanut rahaa sitten siellä Afrikassa ollessa, joudun palaa takaisin Italiaan, mutta nyt kun saadaan tästä legionalaisesta tätä rahaa, niin tämä kyllä on tosi hyvä asia. Ei tarvi lähteä takaisin Afrikkaan. Nyt se sitten on vankityrmä, tämän luolatemppelin vankityrmä. Muista enää minkä näköinen tää on. Mä täällä ollut, juu tää on tää. Olenhan mä täällä ollut. Tässäkin voi olla, että tulee ensimmäiseksi. Katsotaan, tässä on erilaisia. Tuossa on tuommoinen koppakuoriaisia ja tuossa on tuommoinen ukko ja tuommoinen ukko. Oikein taas tuosta kokkoilla. Tulisiko katsotaan, mutta oi ai, tuli voitto ja saatiin jopa tämmöinen ase täältä. Hieno homma. Luurankosoturi tuli sieltä. Aika hyvä homma, koska nyt pystyy tätä niin kuin eteenpäin päästä. Sitten mennään tänne Mene-areenalle tyyppiä katsomaan täällä. Provinssioareena. Me voitaisiin mennä tietysti ihan kokonaankin areenalle katsoa näitä oho, Serantossa, että me ei tarvitse näitä voiteta. Mä en tiedä, vittinkö mä nyt vielä näitä. Näistä voi tulla tappio, kun mä oon ihan alussa, justiin tulin tähän maailmaan vasta. Tässä on kaikki varmaan olivat. Kotsy, täällä johtaa Riksa, multitappi. Nää on sotureiden liikas, ollaan nyt 40-49. Joo, me tarvitaan noita. Otetaan tänne Provinsion areena. Täällä on 4. tyyppejä, näitä on helpompi voittaa. Otetaan tuosta samaan tosta ja katsotaan onneen. Kato, sieltähän tuli heti napsasti voittoa, saatiin 1 kokemuspiste ja sama tehdään sirkusturmaa. Että täällähän tämän oma maailman turma-areena, mutta tässäkin niin kuin samat tyypit kuin äskisessä. Vähän vaikea näillä heti alussa, sitten kun pääsee joku 45 leveliin, niin sitten alkaa olla pahemmin. Tuossa on vielä 13 maailma, ja sitten vielä semmoinen lisämaailma, kaikki uusi maailma, mutta en nyt viittänyt alkaa sieltä, että peliä otetaan toi Sauli 44, onkohan tämä tän presidentti Sauli kyllä ole, koska oi oi, sieltä tuli tappio. Se oli vahva tyyppi tämä Sauli. Sauli oli. Ei nyt onnistunut Saulin kanssa, mutta ei sen, siinä ei onneksi menetä yhtään niin kuin elinvoimaa näissä turma-areenataistelussa toisin kuin näissä. Otetaanpa tuolta seuraava mene tutkimusmatkaan. Nyt olisi sotilas kyseessä. Voitaisiin tietysti kokeilla tuota sotilastakin tässä. Ja kun tulee voitto tai tappio, tässä näkyy ne tulokset. Tuolla on 50-51 levelin ukko. Tästä me ei tiedetä vielä mitä nämä on. Että nyt tiedetään nyt. Ei pystynyt enää. Tää on 51 levellinen, me ollaan itse 40. Ei ollut kyllä kaukana. 100 osumapisteen tai tuossa päässä oli tuo sotilaan voittaminen, mutta ei riittänyt sotilaaseen. Nyt saatiin se leveli näkyviin. Sillä on paljon paremmat mahdollisuudet osua ja ilmeisesti aika kova tyyppi tuo sotilas. 20 kiertoa meni ja ei tullut sotilaasta voittoa. No, saatiin ainakin ensimmäisestä tuosta legionalaisista voitto, se oli ihan hyvä homma, että saatiin siitä voitto. Tässä videolla emme nouse 45 leveliin, koska sehän vaatii tosi paljon. Pitäisi päästä 5 leveliä ylöspäin. Nytkin ollaan vasta 386 pistettä, että päästä seuraavalle levelille. Ja sitten vielä siitä seuraava, että siinä menee semmoinen viikko aikaa. Pääsee tuonne 45 levelille tässä pelissä, vaikka pelaa aktiivisesti. Aina vaan hitaammin pääsee, kun aina vaan pitempenee nämä vaadittavat pisteet tähän seuraavaan leveliin pääsemiseksi. Mennään tuonne luolaan nyt sitten tästä taas ja kokeillaan vaikka seuraavaa päästä siitä. Oi, saatiin se mutanttilegionaarinenkin. Aika hyvä homma ja sitten voitaisiin katsoa mitä ollaan saatu saaliiksi. Näistä on saaliit täältä sitten ja täällä on meidän täällä olevat saaliit, ollaan saatu tommonen, tossa ei yhtään vauriopisteet, ne pannaan tuonne. Tuo voitaisiin laittaa vähän tuonne, siinä on 68.2, eli olisikohan se parempi kuin meidän nykyiset. Niin toivia pitää laittaa tuonne tuo punainen.
sellainen, se on aika hyvä, saatiin ilmaisiksi semmoinen, mikä äsken ostettiin. Voitais katsoa tosta, noin menee myyntiin, mutta toikin on melkein lopussa. Olisikohan tuosta miten meille mikään nykyisistä, pannaan tuo tuonne. Mä, niin kuin sanottu, no niin voitais käydä tässä ennen kuin unohtuu, niin huippupisteet katsomassa täällä. Mähän ollaan nyt, olen 75 sijalla silloin, kun edellisen videon tästä gladiatuksesta tein olin alussa ja nyt olen siis 75 sijalla ja 40 levelissä 139.417 pisteellä ja sitten tätä noin ja mullahan on pitkä kokemus tästä pelistä, olen pelannut vuosia tätä peliä, vuosia, melkein voisi sanoa vuosikymmeniä, en kysy muista, että onko peli edes vuosikymmeniä vanhaa, mutta 2007 on alkanut peli, mutta kyllä tässä ainakin koko tämä vuosikymmen pelattu tätä peliä. Paljon aikaisemmin joku videoita olen tehnyt. Niin niin tässä on tämmönen pelaajat huippupiste 7 viimeisen päivän aikana, niin olen tällä hetkellä siellä 23, ja kun katsotaan näitä muita, niin näillä on tämmöisiä 100-levelisiä ja 77 levelistä ylöspäin. Täällä myöskin täällä alapuolella meikäläiset Senator Akonius olisi 41 leveliä, eli 34 sijaa, ja sitten tämä Olli Special on 27 leveliä tuossa 40 sijalla, ja sitten on Dominus Manius on 29 leveliä, Taistelukoira 31 leveliä tässä, ja vielä Skinhead on tuo viimeisenä 15 leveliä, jotka on niinku meikäläisessä koko luokassa tai pienempiä, vähän melkein samankokoisia tai sitten vähän isompi, pienempiä. Mutta muuten olen tässä luokassa niin kuin kaikki aktiivisen niin kuin tänne koko luokan pelaajista, mitä itse edustan. Ja sitten nämä muut on paljon isompia sitten niin kuin silleen kooltaan. Ja niin näkee kuinka aktiivinen pelaaja olen, kun tuossakin Ritchi pelaa yhtä aktiivinen kuin minä, mutta sille on 116 levelinen. Periaatteessa varmaan saa helpommin näitä kunniapisteitä kuin minä. Se on noin paljon isompi, niin varmaan niin monta niin aktiivisesti tarvitse pelata saadakseen samat kunniapisteet, koska isommin tasoa saa parempia vastustajia, joista saa isompia kunniapisteet helpommin ja paremmat aseet sitten. Mehän oltaisiin voitu katsoa tosiaan muuten vaan huvikseen, minkälainen Ditchin on tuo, josta se on tuolla se Ditchin. Ditchin on tuo noin. No varusteet, hänellä on tommosia punaisia varusteita, ettei tarvi ihmetellä, jos hän on ihan eri luokkaa kuin meikäläinen tämä Ditchin. Ei se varmaan paljon tarvii, hänen kattokaa minkälaiset 500 tämmöset 20 000 suojavarusteet, ei varmaan montaa kertaa käy pelaamassa, muutaman saa jo hirveet 5 miljoonaa kunniapistettä tällä Ditchinillä. Ostan kaikki oranssi punaiset takomistarvikkeet, sanokaa vain paljonko pyydätte, kiikkahan on semmoinen paikkakunta, kyllä se olisikohan se sieltä kotoisin, kiikka, katsotaan, se on elokuussa saavut on 116 tason, mä olen isolla kirjoittanut, ei kun hienoa päässyt, mutta meidän pitää muistaa, että tässä pelissä suurin taso on 200 taso, että on siinä vielä hänelläkin matkaa huipulle. Vaikka pitkällä hän on pitemmällä kuin minä, paljon pitemmällä. Se menee pitkä aika tää 40 tasosta tohon 160, siinä saa paljon matkaa on. Niin, itsellä on ennätys tässä pelistä muistaakseni 1 000 000 pistettä. Sinnekin on valtava matka, kun ajatellaan, että tällä hetkellä siitä on päässyt 139 000 pisteeseen. Mut siitä on monta vuotta sitten. Mutta joo, mennään jatketaan matkaa sitten, vai ottaisi sitten mä oon muistanut väärin pisteet, noin. En sano, että onko miljoona, mutta voi olla. Voi muistaa, semmonen muistikuva on, mutta en oo varma siitäkään kyllä niin täysin. Mutta joo, joka tapauksessa nyt on 40 levelis ollaan.
ja mennäänpä tutkimusmatkalle, kun se on aukennut. Tuosta otetaan legionaalainen, kun sotilasta ei tullut voittoa. Taas saatiin hyvä 2000, tuli rahaa. Ai niin, tässä pitää merkitä tämäkin. Mä oon tähän paperiin näistä kaikista viisi merkinnyt, mitä mä olen vastaan. Silleen, kaikki Italian tyypit olen pystynyt tähän mennessä voittamaan. Se aloitus maailman tyypit. Afrikas on vielä voittamatta tällä hetkellä, jos Sethin pappia on saanut voitettua ja... Missä se toinen paketti tuolla? Sethin pappia on voittanut, sitten on voittanut Luu Samaani ja on onnistunut se ninttasi, mutta ja sitten myös Tuleva Tanssia on ja Tulidemonia on päässyt yrittämään, kun se on Tuleva Tanssia pitää voittaa ensin, niin niitä neljään on Afrikasta pystynyt voittamaan ja kaikki muut olen tähän mennessä ainakin kerran voittanut, mutta sittenhän on näitä tämmösiä niinku jättiläisvesikäärmekin on. Niin ja sitten en ole voittanut myöskään Mokele Mempeä en ole voittanut. Jättiläisvesikäärme en saanut kerran voitettua, mutta muut kerrat olen hävinnyt sille ja muut on muistaakseni saanut useampiakin kertoja voitettua Afrikasta. Jos haluaisin, niin pystyisi voittamaan. No kaikkia yrittänyt kahta kertaa enempää, mutta pystyy sinne voittamaan. Jättiläisvesikäärmeessä kerran olen ja kaikki muut on hävinnyt ja Mokele Mempien en ole päässyt yli, tai olen yrittänyt, mutta hävisin 58-2307. Tulidemoni en ole saanut yrittää. Tuleva Tansseja paras saavutus on 910-2101, eli Tuleva Tansseja voitti sen. Ja Luu Samaanin paras saavutus minulle 860-1712 ja Sethin papissa paras saavutus minulle 973-1617 papilla sitten, niin siinä häviä. Semmosta olen tässä tehnyt tämmöistä kirjanpitoa, miten olen itse näissä pärjännyt ja nyt siis en onnistunut sotilasta täällä voittamaan täältä ja me odotetaan päästä muualaan tuossa jo pannaan tuohon, että tuli häviö tuohon lyijykynään tuohon merkitään muutenkin, merkitään näitä kuulakärkikynä. Joo, onneksi legionaalinen nyt onnistuttiin tässä ja tää video jatkuu numero 22 asti tai no niin, otetaan tuosta vielä ja tai katsotaan nyt paljonko mihinkä tää ei, oho! Vaurio 9 voitin tämmösen, sika hieno, Vaurio 9 ja voitto, ne ei maksanut mulle mitään. Kyllä kelpaa. Aika hyvä. Otetaanko me näitä kokeeksi? Kokeillaan, että näitä tulee tästä näitä. Niin, mitäs kävi? Voitettiin tämä. Aika paljon, nyt on vasta syötävä, että on muuten menee elinvoimat meikä pojalta. 3 kokemuspistettä. Tästä ei paljon kunniaa saa näistä, että se on näitä oikeastaan kunnian takia kannata ottaa, mutta näistä on näitä kokemuspisteitä lisää, niin nämä on aika hyvä tossa kuitenkin nopeuttaa tuossa levelin vaihtamista sitten. Joo, tutkimusmatkaa ei voi ottaa ennen kuin on syönyt, koska tuosta puuttuu 2400, käydään katsomassa täältä sitten mikä olisi semmoinen sopiva, toi on liikaa tuosta, otetaan vaikka tuo tuosta, niin saadaan aika lähelle 100 tuo, noin. Ja nyt meillä on taas masu täynnä, niin voi lähteä sitten sinne tutkimusmatkalle legionalaiseen, ja tässähän on alhaana sitten tämmöisiä pisteitä saadaan, tästä saadaan nyt, saatiin tämmöinen bonus ansaittu tietämys astuuttaan tavoista kasvattaa mahdollisuutta esille 10%. 752, nyt ei tullut kyllä niin paljon rahaa. Viitonen kokemuspiste, että tähän saa sitten 272, aika hyvät noit kunniapisteet. Mulla on ollut varmaan olisiko enemmänkin voinut saa, mutta toisessa mä olla. Mutta tässähän on sitten semmonen, että tästä jos saa semmoisen bonuksen kasvatuksen 30%, niin sitten se sit saa 7-8 saa tuohon kokemuspistettä. Mutta joo, se on hyvä tää Saksa ja tämähän on sitten seuraavan kerran, kun tein tästä gladiatusten videoa, niin sitten olen varmaan Saksassa jo aika pitkälle. En usko, että olen Britanniaan mennyt, koska sinne pääseminen vaatii 120 leveliä. Tai pääseehän sinne katsomaan, mutta ei saa näitä auki. 120 leveliä täytyy olla ennen kuin Britanniasta saa mitään auki. Niin olen varmaan täällä sitten
täällä sitten jossain näistä teen sitten video taas, kun pääsen tänne, tai jos jopa voi olla, että Italiassa olen siellä täällä jälkiosassa Italiaa sitten seuraavan videon, kun ei kauhean usein näitä videoita tee, mutta ajattelin nyt, kun olen nyt tässä Saksaan tulossa, niin otan teidät mukaan. Oho, nythän on käynyt semmoinen juttu, että meillä on näistä hävinnyt tuosta näitä otetaan tuohon ketteryyteen, tuollainen 2 tunnin ketteryys, niin ei heti lopu sitten häviä ainakaan tällä videolla. Ja mitäs muuta tässä on, toi meillä oli, tässä oli yleisyhteistieto, otetaan siihenkin tuollainen 2 tunnin yleistieto. Mä pelaan tietysti tätä vielä sen jälkeenkin, kun videon kuvaaminen on loppunut. Oh, tuo meni tuolla tavalla. Tähän mutkalle, nyt pitäisi olla kaikki nyt siinä. Toi on keltainen, no on tuossa aika pitkä keltainen vielä tarjolla. Mähän voisin käydä katsomassa tässä nyt, mitäs täällä muuta. Mä en yleensä, niin no täältä niinku hakee palkkasotureita tässä noin, on kaikenlaisia. Täytyy tutkia niitä asioita sitten, mitä niissä on myöhemmin, kun se vie aikaa niin paljon tästä näitä arvoja. Katsotaan ja vertailla omia tässä. Täällähän on sitten tämä omat arvot täällä, näin täällä on esimerkiksi poppamies. Tämän kohdallinen kuvio, niin tässä on sitten kasvitoteen saakku, siinä on toi punainen, tai jos itse asiassa tuolla joku saa rahalla, mutta sen ei ole niin hyvä kuin poppamies. Tässä on näin, ja näitähän saa sitten sillä tavalla, että nämä saa siirtää tästä näin pois tänne, vaikka siirtää tuohon, niin saa tälleen vaihtamalla hiirellä, kun painaa hiiren vasenta painiketta ja siirtää samalla tänne, ei pysty samalla niin liuuttaa tänne. Täytyy vaan käydä katsomassa, että onko se vielä tämä arvo. Näitä arvoja voi hiirellä sitten vaihtaa, niin pitää muistaa vaihtaa se takaisin, se poppamies tähän tuohon. Sen vaihtaa tämän kuisen kuvakkeen, niin se menee aina tänne ensiksi, että se pitää muistaa vaihtaa tonne, muuten ei sieltä mitään saa. Muuten se ei paranna ketään. Ja nämä muuthan mulla on vaurio tekemässä, mulla ei siis huomion kerääjä ollenkaan näissä. Saadaan sillä tavalla, ja näistähän tuossa on sitten tommonen, ei kun siis toi olisi parantaja, sitten on tämmönen kilpi, jonka voi laittaa myös siihen ja huomion kerääjäksi tämän kilpiukon, joka on aika hyvä puolustuma. Parempi nää on nämä hyökkäämä, mä oon tälläkin tehnyt vaurio, vaikka se on siinä huomion, voisi olla se huomion kerääjä sinne. Mutta olen nyt tehnyt se vaurio laittaa. Ja tähän, jotta saa tämän vankityrmätaistelun, pitää olla 20 levelissä, että saa sen auki ja nämä hankittua tänne. Niin. Jos joku aloittelija ei ensiksi niin kuin ihan uusi, niin ihmettelee, mitään nämä tekee, mitään minä ymmärrän, mitään. Näinhän se onkin, että se, jos ei, sen takia ajattelin tällaiseen videolla kertoa tämmöisistä asioista. Kun näitä gladiatusvideoita varmaan kukaan muu ei Suomessa tee, niin todennäköisesti ainakaan samat mittakaavat, samaa kokemuksia, mitä mulla näistä pelistä on. Joo, tästä videosta saattaa tulla vähän pitempi, kuin tuossa aloituksessa oli ton mikrofonin kanssa ongelmia, niin tiedän tästä vähän pitemmän videon sitten, kun se lataa vielä. Niin, mitäs mulla tästä muuta oli sitten? Täällä on tämmösen harjoittelun nappula, tässä saa harjoittaa näitä, että rahaa maksaa täältä sitten, mitä haluaa, miten vitti käyttää rahoja näihin. Täällä on sitten näitä. Tuossa oli tuo palkkasoturi-juttu, tuossa on tämmöisiä malifikaa, joka maksaa siis rahaa, näitä saa joskus sitten palkintona, jostain tulee joku tehtäväalue, niin siitä palkintona myyn itse melkein kaikki, näitä ei ostanut kukaan, näitä tämmöisiä vasarankuvia, niin ei sitten myymättä, mutta nämä muut sai myytyä, niin sai vähän aloitusrahaa sitten siitä kautta. Täällä on sitten, suljetaan tuo. Tässä voi sitten parannella tai tehdä tämmöisiä takoa itselleen tämmöisiä. Tähän tarvitaan niitä malifikas myynnissä olevia tavaroita. Sitten tuossa sulattomassa voi sulatella kaikkia tavaroita, jos haluaa niin kuin vanhoja. Esimerkiksi tuollakin mulla on myynnissä. Tässä nyt olisi vaikka nämä kengät, tässä voisi myydä tästä ne, tai tuosta, vaikka tuon sulattaisin tästä, niin voi laittaa sen mihinkäs mä laitan sen. Laitan sen mitä? Tää on valittuna tänne, eihän tätä valittu. Miks tää on valittuna tänne? Miks siinä on valittuna toi?
Helkko. Ei siinä onnistunut. Ei olis mä sulattanut. No, lähetetään pois sitten. mä olen sulattanut toi joskus tonne. Ja unohtanut sen sinne. Pannaanko tosta tommonen, olisiko mitähän tosta saisi sulatettua? Hoi joi, vaikka saaks mä tämmösen sulatettua siit käärön tästä? Jolla mä en enää tee mitään. Maksaa 1700. Tää käärö nimittäin on paljon arvokkaampi kuin 1700. Ai mahdolliset sulatustuotot. Mahdolliset. No maksetaan yksin. Annetaan sen. Oho, mitä helvettiä. Mitä se tolleen meni? Lähtikö se? Joo, lähtihän se. Kestää tunti 45 minuuttia. No sulattakoon se siinä käärön. Mä en siinä mitään tee, niin käärytet. Oho, vois muuta laittaa huviksi, jos haluaa sulattaa myös nuo kengät. Tähän voi sanoa, että mä otetaan sekin, kun meillä rahaa. Tuotakaan tarvitte. Kyllä siinä näkyy olevan siinä mahdollisimman. Tuosta voi 6 kappaletta näyttää pystyä sulattamaan. Mulla ei täällä enempää ole mitään annan sulattaa. Sulattakoon ne niitä. En nyt konkurssiin vaan menne. Saan tavaraa siitä ja jotain saata jopa käärön. Se olisi muuten aika kätevä, koska niin kuin sanottu, kääröstä voisi saada jopa 74 000 rahaa, niin siitä tulisi kyllä maksatut rahat takaisin monin kerroin ja verroin. Mutta aika näyttää. Siis tuolta sain tommosia, että aika jännä, että se antoi mulle tämmösen. Mä laitan tän tohon ja tuon toisen mä laitan. Mä en tiedä mihin mä laittasin sen. Mä laitan tonne sen, että oli niinkö 9 arvoinen. Toi täytyy kyllä tarkistaa, mitkä laittas sen. No joo, katsotaanpa se vaikka saman tien, että tässä on siis 9 arvo tässä näin. Meillä on tässä, täytyy katsoa tuolta muistilapusta, minkälaisia. Mä oon kirjoittanut kaikki ylös nää tavarani täältä paperille, mitä mä omistan, ettei mun tarvitse aina hakea niitä. Käydä jokaista lappua läpi tuolla. Vartalo arvoni 9. Onks mulla päätyypillä? Onks tää niinku päätyypin arvo? 7. No tässä ei oo kyllä tuota voimaa. 6 puuttuu. Tossa on vähän huono taito on kyllä. Taito olis kyllä. Taito vertailuarvo on sama 5. Yleiskunto ja karisma puuttuu. Ja on vähän pieni toi vaurioarvo. Jos sanotaan, että vauriossa on 1 plussa, mutta sitten vastaavasti karismaa puuttuu se 2. Ja panssarikin on aika samaa luokkaa kuin on toi lisäjuttu. Mutta kestävyys on kovaa luokkaa puolesta enemmän. Mutta me voitaisiin ottaa tänne joku huonompi. Huonompi juttu, mutta huonoin on varmaan tällä hetkellä tuo kakkospela. Kakkosukolla on tällä hetkellä huonommat arvoiset. Katsotaanpas tuosta kakkoselta ja katsotaan mikä silloin. Siellä on 41 levelissä oleva. Tässä olisi 3 plussaa vaurioa. Sitten saisin 700, tai melkein parisataa yli lisää tuohon panssariin. Elinvoima lisääntyisi 100, taitoa on 7, voimaa ei ole. Taito putoo parilla, voima putoo 15. Voimaa on. Mutta vaurion tehon nousu on kyllä hyvä ja sitten panssariarvollakin on paljon merkitystä. Leveli 10 leveli korkeampi kestävyys. Kyllä me nyt tarvitaan vaihtaa tää tuonne. Pannaan se myyntiin ja laitetaan tämä täältä tuohon. Tää on vielä sininen lisäksi. Pannaanpa se siihen, sitten haetaan paperia, siis kynä ja kumi. Pyyhitään noin vanhat, mulla on lyykynä näyttää, että mä tiedän. Vanhat tiedot tähän mun papereista pois tuosta, mikä siinä aikaisemmin oli tuo arvot. Ja sitten pannaan uudet tilalle, 9 vaurio. Ja sitten joku ihmettelyy varmasti, miksi meikäläinen on niin nopeasti noussut, kun jo. Mähän on tosi nopeasti, vastahan mä 3 viikkoa sitten, koska saavutin tän maailman ja olen noussut 40 leveliä ja puhahtanut kaikkien ohi. Mikäs toi on 707? Sehän on se systemaattinen kirjanpito. Tää on niinku firma mulle melkein tää. Kirjanpidolla me merkitään kaikki, mitä täällä teen. Että mennäänpä sitten kattoo tuohon, pannaan tuohon ykköseen tuo kohde ja täältä sitten mennään tänne. Näin ja uusi legendaarinen hyökkäys tuolta ja sieltä tuli 2292 ja nyt ei tullut kuin 4 ja 2.31.
Näin. No, noita ei jaksa nyt enää katsella luolaa. Eiköhän täällä ole tässä, että... Niin, ja kilta vielä voitais katsoa tästä. Tää on mun kiltani tällä hetkellä ja täällä on... Jäseniä ei oo muuta kuin minä. Oho, 60 tyyppiä on käynyt katsomassa mun Mastika 6-sivuja. Äämees, tervetuloa vaan katsomaan sinne sivuja, että huomaa, että ahaa, sehän tekee videoita ja kladiutusvideoita. Sääsin katsomaan näitä videoita. Niin, semmoista se on. Joo, ja sellaista. Ja tässä on nämä mun juttuni tällä hetkellä täällä. Ja tässä on kirjasto, josta mä sitten näitä laittelen. Tässä on tämmöisiä ominaisuuksia kirjastossa. Mulla on nyt paikkoja. Siellä aina olisi mun tätä... Joo. No niin, semmoista. No niin, pikku tauko tässä. Tässä vähän taitaa tulla pitempi video, jos ajattelin, mutta ei me tunnin video tästä kyllä tehdä, koska semmoinen on. Joo, ladiotus siinä olisi. Mitäs mä sanoin siinä äsken, että missä me oltiin killat? Niin, ne oltiin, niin joo, täällä näin. Tässä ne meillä on tässä ne mahdollisuus. Tässä mulla on toi levelis 27, olisi toi, onko toi karisma? 42, tuolla olisi 43. Toi on 49, että tota mä en nyt tarkanneta, mutta tämän mä voisin kyllä laittaa tuohon ja nostaa sillä avulla tämä. Pääsee 5, yhden saa karismaa enemmän. Toi toinen ei taida nostaa, toi oranssi toinen, kun se on, tää on 40, mikä se on, 40/49, mitä se tarkoittaa? 40/42, kulukohan toi muuten. Jos ei sitä voikaan käyttää, sit ei se kulu. Joka kerta kun käytät, niin kuluu. Aktivoidaan se tuo tuosta. En tiedä, miksi se tolle on kulunut. Mikähän siinä on? Vikana. Joo, tässä on sitten, kun täällä on nää lapinlatsut ja nää. Näähän saa nykyään tämmönen Horeumi. Tää on tämmönen Horeumi. Tänne voi laittaa, oikein painaa tuosta varastoon ja suorita ja se siirtää, niin sitten tänne varastoon, jos haluaa pois ne tää. Tässä on tämmönen siirryresurssi, ja tässä voi siirtää nää tästä siirre takaisin tonne itsellensä. Ne samat tarvikkeet tuolla. Täällä on erilaisia sitten näitä ominaisuuksia täällä, mitä voi siirtää täältä näitä tämmöisissä jutuissa, niin pystyy siirtää takaisin. Tästä näkee myöskin sitten, että mitä varastossa tällä hetkellä on tavaraa. Täällä montako eri värisiä, eri tasoista on merkitty tänne. Tässä on kaikki nämä materiaalit. Tässä on sitten hirviosat, jossa on erilaisia, mitä tavaroita on ja niiden tasot. Ja tuossa on pullot mulla, ja, tai siis oli jalokivet ja tässä on ne pullot. Ja tuossa on sitten loitsut ja täällä on sitten viimeisenä malmit. Ja kultaa ei ole, mutta rikkiä. Joo, tämmösiä on tällä hetkellä mulla varastossa. Se helpottaa nyt tavaroita. Tossa kerrotaan 10 saman tasot, voi seuraavalla tasolla 1 vaihtaa sitten painamalla tässä.
niissä on tämmöiset numerot, että tässä kun on kymppi, niin sitten painamaan tästä napusta, jolloin kun tässä tulee kymppi tai voi painaa, niin sitten se tulee tänne, saa yhden. Esimerkiksi voi tehdä silleen, niitä sitten voi niitä tasotarvikkeita nostamalla käyttää tuolla sitten täällä näin takomossa, missä liian höyläpenkissä. En tiedä muista, missä niitä taas voi käyttää, mutta tähän tää höyläpenkissä, miten se käytetään. Ei täällä joku korjataan asioita. Tähän toi, jos mä tätä korjaisin, niin tähän tässä tarvitsee. Joo, tänne menee näitä takomatarvikkeita, jos mä haluan korjaa tämän. Tänne. Tämähän on nyt taitaa olla ehjä. Mitä? Muuttaako tää nyt siniseksi? Tää? Miksi tää siniseksi muuttaa? Mitä ihmettä tässä tapahtuu? En ymmärrä. Mikäs toi päähinne sitten? Ai niin, mulla on nykyään käytössä se sininen tää. Mitähän tää muuttaa tätä? En tiedä. No, sitä voi sitä korjaa, tai tämä jonkunlainen korjaus. Joo, siellä lukee korjata esineitä. Kyllä. Ja tässähän voisi muuten katsoa hyvikseen tuosta höyläpenkistä muuten vielä semmoisen, että kun tämä oli korjausuttu, niin mä en tiedä, onko mulla sitten enää täällä. Mä taisin myydä sen pois, mulla ei ole. Joo, ei siis, ei kun ole sitten enää. Mutta joo, mennäänpä tänne tutkimusta seuraavalle matkalle tässä ja käydään taas siellä legionalaisissa ja käydään hakemassa tää seuraava tieto. Ai nyt me saatiin expaa seuraava taistelu. Pannaan tähän tää 2609. Mikä se oli? 2607 ja 5 ja 231. Aika hyvä kyllä sitä. Tää ihan vetää vertoja noille Afrikanta. Nää yleensä nää parempi. Tää on vähän parempi taas kuin Afrikan jutut. Tästä sitten jatkelee ja nousee taas eteenpäin kehityksessä. Täältä otetaan vielä tommonen. Saatiin vihreä tommonen. Nyt jäädä nuoria hakea noikosta. Tuossa oli tuo. Tuota menee liuuttaa tonne. Tuolta haetaan tuo vihreä sitten tuolta tuolla. Vähän yrittänyt systemaattisesti, että tämän voisi myydä näistä pois. Mikä tämä on? Vaurio kautta putone. Voisi me käyttää tälle vaurioon? Eikö me niillä vaihdettiin se? Niillä vaihdettiin se, ei meillä ollut käyttöä. Sitten meillä on 9-tasolla parhaalla. Siis parempia ne muut. Juu, me oltiin myymässä sitä pois. Me voitaisiin tänne vaikka tuohon panssarisepälle myydä näitä. Täällä on tämmöinen myypaikka tänne. Ja tänne voi sitten myydä näitä, tästä tulee sitten rahaa siitä ja nää tänne ylimääräiset, mitä itse ei tarvi, niin voi panna myyntiin täältä. Tai sitten voi toinen vaihtoehtohan tietysti myydä ne torilla, että voi panna tänne myyntiin, ja, mutta se maksaa sitten täällä, että myydään täällä. Kaikissa maailmassa olevat, tai kaikki tässä maailmassa olevat, tai tässä pelissä 12 olevat voivat ostaa se. Ei 4-13 ei voi ostaa, mutta 12 maailman tyypit kaikki voi ostaa sitten täältä näin. Sitten tää on tämmönen huutokauppa myöskin, mistä voi huutaa sitten erilaisia tuotteita, jos haluaa sitten. Mutta tää voi menettää, jos joku tarjoaa enemmän, niin sitten menettää sen omat huutonsa. Ja Markus Hernikus sitten on tuossa tämmönen, mistä voi tehdä vahvempia aseita itselleen. Onnistusprosenttiin, jos sattuu onnistumaan sitten, että sitähän ei tiedä, tai esimerkiksi vaikka tuon tuolla heittää, niin siitä voi saada tuommoisen vaaleanpunaisen. Sitten kokeillaan huvikseen, että tuollahan mulla on nyt toi, missä ne vaaleanpunaiset oli. Nämä vaaleanpunaiset, kun mä laitan tän tänne, niin ei sitä toisi saakaan. Miksi näitä saa laitettua ne vaaleanpunaiset? Ei ne anna. Ei näitä voi parantaa. Mutta nää niinku maksimis. Ei näytä pystyvä vaaleanpunaista enää parantaa täällä. Tää on violetti. Sen voi violetti. Mahtava violettin esineen tarvitset kuitenkin vähintään levelin 30. Tätä ei voi. Ai niin, mullahan on 30 leveli. Mitä? Mä olen 40 leveli. Ei vaan onnistu. Ai niin, tässä on niin jo. Niin joo, kato. Siis mä tarvitsin nyt 41 leveli itse olla, että tää onnistuisi, että esineen tästä tarvii siis olla isompi kuin
mitä itsellä on tää taso. Jos mä haluaisin tän parantaa, mä tarvitsin 41 leveliä, vaan tän parantamisen itse tarvitsisi olla 42 leveliä, että parempi kuin toinen ilmeisesti se sit tarkoittaa. Joten se ei nyt sitten onnistu tällä kertaa. Mutta mennäänpä vielä tutkimusmatkalle. Nyt meillä on se bonus tästä, 30% bonus. Katsotaan, miten se antaa meille sitten täältä. 7 se antaa. Ei tullut 8. 1806. 6 ja 7 ja 213. Nyt mulla on paperi siellä. Sotilaan legionaalisen kohdalla on täynnä. Ja taitaa tää videokin olla täynnä alkaa olla, että mulla tulee niin pitkä video tästä muuten, että menee yli ajalle. Tää on nytkin jo mennyt yli ajalle. Tunnin video melkein, ei ihan. Mutta nyt, tai silleen. Ja eiköhän näitä näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ole kattoo aika. 54 minuuttia nyt on kulunut. Joo, aika lopettaa tää video tähän ja... Tämä oli siis Gladiatus 30B2, video numero 2225, ja tulen julkaisemaan tästä Gladiatusta myöhemmin sitten seuraavan videon joskus, kun pääsee taas eteenpäin tästä ajasta. Ja Massikka 6 kiittää teitä seurasta nyt, ja näkemiin!